koiran korvan puhdistuksesta asiaan. Mä piirsin valmiiksi sen kaavakuvan. Tässä on korvalehti ja täällä on päälaki, täällä on poski. Tässä on se alue, mitä me usein puhutaan korvana, eli se silmin nähtävä alue. Siitä korvakäytävän suulta lähtee korvakäytävä ja se on L-mallinen. Se jatkuu lähelle sitä posken kulmaa asti alaspäin ja siellä kääntyy vasta kohti kalloa. Ja kaikki mitä tänne korvakäytävään matkan varrella kertyy, karvoja ja kuivahtanutta vaikkua, niin ne joskus sitten tukkii tämän koko poikittaisen korvakäytävän. Ja ne tietysti sitten ärsyttää ja tulehduttaa tärykalvon ja joskus ihan puhkeaa sitten siellä sen vaikkupykön alla tai joskus vierasesineistä. Joskus siellä on aika pitkiäkin tikkuja, mitä on sinne korvaan mennyt. Tässä on tämmöinen anatominen malli ja täällä on korvalehti ja tässä on se korvakäytävä. Jos on oikein avarakorvainen koira, niin me saatetaan nähdä tähän asti. Eli tavallaan 1/3 siitä korvakäytävän matkasta saatetaan nähdä paljaalla silmällä, mutta sitten tästä alaspäin niin tarvitaan ihan voimakas tehoinen valasi. Koiralla on tosi tehokas ravistusrefleksi siellä korvassa, kun se korva menee, niin se koittaa ravistaa. Sen takia se kannattaa ottaa paitsi sitä korvasta kiinni, niin vähän takatukasta kiinni, että saa sen voimakkaan ravistuksen estettyä. Ja korvapuhdistetta sinne korvakäytävään. Näin. Ja tosiaan se korvakäytävä jatkuu tänne asti alaspäin, täällä vasta kääntyy kohti kalloa. Niin hierotaan tästä pystyn korvakäytävän alueelta tästä poskesta ja kun se koittaa kääntää pään sinne tavallaan sen korvan puoleen, niin silloin se ei leviä sinne kunnolla sinne tärykalvolle asti, niin vähän kammetaan sitä päätä toiseen suuntaan. Ja korvapuhdisteen laitto on ikävä, mutta tämä hierontavaihe on yleensä, jos ei korvassa ole mitään erityisiä kipuja, niin on ihan mukavaa puhua. Ja kunnon hieronta. Ja sitten käden lämpöiseen veteen kasvotulla pumpulilla, niin poistetaan ylimääräiset korvapuhdisteet. Ja niin syvälle saa kaivaa, kun sormella menee. Ei ole riskiä, että menisi liian syvälle, mutta mitään topsipuikkoja ei korvanpuhdistuksessa saa käyttää, koska ne voi mennä liian syvälle ja sitten ne helposti vaan tuppaa sitä eritettä sinne syvemmälle korvaan. Korvapuhdisteitahan on hirmu monia ja silloin jos ei ole mitään erityisiä ongelmia, niin kannattaa valita mahdollisimman neutraali ja ei mikään erityisesti kaikkia tappava korvapuhdiste. Mutta sitten jos on korvissa ongelmaa, on taipumusta hiivaylikasvuun tai muuta, niin sitten kannattaa keskustella eläinlääkärin kanssa, että mikä on se sopiva korvapuhdiste ja korvapuhdistusväli ja korvapuhdistustapa. Että hiivat esimerkiksi tykkää saippuista, niin jotkut korvapuhdisteet saattaa jopa lisätä sitä hiivaylikasvua.